Tästä mä en ole aiemmin juuri kertonut. Ja pahimmillaan mun kasvot kuoriutui 2 kertaa. Se kaulaiho oli niin kipeä, että mä en pystynyt kääntämään päätä. Se oli aivan punainen, se oli arka. Se oli niin, että se oli ihan tosi kipeä. Se kutina ja kirvely oli jatkuva, semmoinen epämukavuus kulki mukana päivästä toiseen, pisteli joka paikasta. Mä oon kiitollinen siitä, että mä pystyn tekemään silloin etätöitä kotona, tietokoneen ääressä. Ja sitten tietysti mä sain sitä kortisonivoiteita siihen ja erilaisina kuureina käytin. Ja ne helpotti aina hetkeksi. Mutta yksi kysymys pyöri mielessä sitten koko ajan, että miksi mun iho reagoi noin? Ja seuraavassa videossa mä kerron, mitä allergiatutkimuksissa selvisi. Vuonna 2012 mulla alkoi iho-oireilla. Se ihottuma alkoi sieltä jalkapöydiltä. Ja sitten mä ajattelin, että no sehän menee ohi. Mutta ei se mennyt. Ja vuosien aikana se ihottuma levisi sääriin. Ja sitten se rupesi reisiin. Ja lopulta se oli niinku ympäri kehoa. Mutta aina jotain läiskiä joka puolella. Ja silloin mä en tiennyt, että se mun matka oli vasta alussa. Ja seuraavalla kerralla mä kerron vähän lisää, mitä se mun elämä oli pahimmillaan.